kuten Indiana Jones sanoi, niin Nazis. I hate Nazis. But apparently we didn't back in the day. Joo. Mä yritin tästä kysellä vähän, että miten noissa vanhemmissa elokuvissa tää kansallissosialismin osasto on otettu huomioon. Ja olen sanonut, ei ole muistettu, että sitä olisi ollut. Joo. Ja tossa oli sitä kuitenkin, alussa liehu liput, sitten oli kuvaa Mannerheimin syntymäpäiviltä, ja sitten vielä tämä vallatun kaupungin nainen kertoi tai syytti just siitä, että olette Hitlerin kanssa samassa punkassa ja mitä te meitä kiusaatte. Niinpä. Miksi ette antaneet meidän olla rauhassa? Riitotte aloitit. Mä liityin just vähän aikaa sitten tämmöisen Kuora-nimiseen yhteisöön, joka on tämmöinen kyselyyhteisö, että sinne voi lähettää kysymyksen ja sitten ne käyttäjät pystyy vastaamaan niihin. Ja yksi näistä ne kysymykset on sitten perustu aina sen perusteella, että missä asuu ja minkä näköisiä kiinnostuksen kohteita näyttää olevan. Mulla tulee esimerkiksi aika paljon supersankarityyppisiä niin kuin ehdotuksia, kysymyksiä ja sitten niin edespäin. Mutta yksi näistä oli sitten ilmeisesti sen takia, että koska palvelu näki, että mä asun Suomessa, niin kysy sitä, että kysymys oli muistaakseni muotoiltu sillä tavalla, että miten suomalaiset eivät ymmärrä, että he ovat paha kansa, koska he ovat olleet natsien puolella. Ja siihen oli sitten joku yrittänyt aika diplomaattisesti vastata. Mutta et kuitenkin tämä on semmoinen asia, ihan samalla tavalla kuin just vaikka Kekkonen, että se on näitä menneisyyden haamuja, joita on ihan syystäkin perusteltu sitä kautta, että tämä on ollut pakkotilanne. Että ei meillä ole nyt suoranaisesti ollut, me emme ole varsinaisesti kannattaneet kansallissosialistista aatetta niin kuin kansan tasolla. Siis tarkoitan siis tämmöisellä, siis siinä mielessä diplomaattisella tasolla, että en mä usko, että toisen maailmansodan aikanakaan suomalaiset oli nyt erityisen innostuneita siitä, että pistetään niin kuin juutalaisia uuniin. Tai ylipäätään, että master race, hurraa. Vaan että se on ollut poliittinen pakkorako. Koska mehän pyydettiin myöskin, apuahan pyydettiin esimerkiksi Isolta-Britannialta. Ja sieltä ei kiinnostuttu. Ei oltu sitä mieltä, että kandee auttaa mitään tuommoista niinku pohjoisniemimaata, vaan sen takia, että nyt sattuu olemaan niinku. Oli muitakin ongelmia. Niin, oli muitakin ongelmia ja ei oltu niinku strategisesti niin arvokas kohde. Ja you can say what you want about Hitler, mutta hän käsitti kyllä, tai ainakin hänen esikuntansa ja muut käsitti niin kuin erilaisia strategisia kohteita, ja Suomihan oli siinä mielessä merkittävä strateginen kohde, että just etäisyys Pietariin oli lyhyt kyllä. Esimerkiksi. Ja Itämeren niin kuin hallinta on kuitenkin merkityksellinen asia. Ja sitten noi meidän ärsyttävät länsinaapurit, niin ei suostunut oikein ottamaan kantaa yhtään mihinkään. Niin. Mitä siinä tekee? Niin, hankala tilanne. Niin, siis joo. Ja siis varmasti on ollut semmoisia, siis kyllähän meiltä lähti, Suomesta lähti ihmisiä Wehrmachtiin ja päästi ihan SS-osastoonkin asti. Ja Suomesta lähetettiin jonkin verran juutalaisia. Kyllä. Mutta en mä usko, että se on ollut mikään semmoinen kansallinen, että nyt me halutaan olla yhtä tämän arjalaisrodun kanssa tyyppinen asia. Mutta se on edelleenkin semmoinen asia, johon me joudutaan vastaamaan. Ihan samalla tavalla kuin nuoret saksalaiset joutuu edelleenkin vastaamaan siihen, että mitä helvettiä, joka ei niinku liity heihin millään tavalla. Ei. Ja siis tämän takia mua kiinnostaisi just se täällä Pohjantähden alla kirjasarja. Tai ne elokuvat, tai se sarja, mitä ikinä sitä on tehtykään, niin samalla tavalla kuin mua kiinnostaa se, että niin kuin millä tavalla tuommoiset ilmiöt kuin kommunismi ja natsismi ylipäänsä pääsi syntymään Euroopassa. Ja sehän on aika pitkälti sitä, että mitä tapahtui ensimmäisen maailmansodan aikana ja minkälaisia tämmöisiä niin kuin ideologisia aatevirtauksia oli pyörimässä
Euroopassa ja muualla. Et se aika oli niin erilaista ja tossakin oli jonkun verran sitä semmoista just tämmöistä lauleskelua siitä, miten komeaa on kuolla nuorena kansan puolesta ja niin edespäin. Sitä semmoista niin kuin nation... Perusmilitarismia, kyllä. Yeah. Kyllä, it's beautiful. Mm. Mikä, ihan niin kuin oma aluetta. Kyllä, kyllä. No, se on lähellä sitä. Joo, mutta siis niin, en mä tiedä. Varmasti historiallisesti kaikki nuo olosuhteet, historialliset olosuhteet huomioon ottaen, niin ihan ymmärrettävä ratkaisu. Et sieltä kuitenkin toinen vaihtoehto on sitten se, että jäädään Neuvostoliiton jalkoihin ja ehkä sitten voi kysyä sitä, että tuliko siinä jatkosodan aikana tietynlainen hybris, että nyt sitten lähdetäänkin ottamaan kaikki mahdollinen, mitä saadaan, mutta kenellepä nyt ei olisi käynyt näin joskus. Elokuvallisesti se oli hiukan arveluttavaa siinä mielessä, että mä voin hyvin kuvitella, että tai jotenkin jälleen kerran kyyninen puoli nostaa päätään siinä mielessä, että jos ajattelee, mä en syytä nyt mitään elokuvan tekijöitä tai tuottajia tai muuta siitä, mutta että se, että millä tavalla he suhtautuivat tuohon natsismiin noin niin kuin muuten siinä, eli näytetään niin kuin ilman kauheasti kehystämättä just näitä Mannerheimin syntymäpäiviä, näytetään niitä natsilippuja hommassa. Okei, siinä karjalais- tai venäläisnaisen syyttelyssä, niin siinä oli kantaanotto ja siinä oli just tämä Hirvieniemen vastaus siihen, että kun me ollaan vaan tämmöisiä sotilaita, että eihän me, kyllä me tiedetään, että on kamalaa, mutta emme tätä valittu ja emme tätä päätetty. Mutta muuten siinä tuli vähän ikävällä tavalla semmoinen olo, että sitten kun sinne tuommoinen hommafoorumilainen eksyy katsomaan, eikä itse asiassa eksy, vaan hakeutuu katsomaan tuota elokuvaa leffateattereihin, niin kyllä se varmaan tuntee sen pienen ilotipan siinä vaiheessa, kun hän näkee, että siellä ne liehuu ne liput. että kyllä tästä näkee, että mihin me kuulumme. Se oli, kun siinä ei ollut semmoista tavallaan tuomitsevaa sävyä muuta kuin sen kautta. En mä nyt ota siihen kantaan, että pitää niin kuin, sitten myöskin propaganda toiseen suuntaan on haitallista. Ei pidä myöskään tehdä sillä tavalla, että meidän täytyy nyt alleviivata sitä, että kato, kun Hitleri on paha Hitleri ja tosi paha Hitleri. Meillä on tämä Mannerheim, joka on hyvä, mutta sitten tämä Hitleri tämä on tosi paha. Ja kato nyt, kun sillä on tyhmät viikset. Et kuitenkin, niin mä, koska toi on semmoinen niin kuin kansallismielinen tapaus, toi elokuva, niin mulla tulee siitä herkästi vähän silti semmoinen olo, että tässä kohtaa on niin kuin ehkä pyllistetty vähän väärään suuntaan. No kun mun mielestä taas, niin kuin, että jos tässä vaiheessa ei tajua sitä, että nazism is bad, okay, niin... niin ei, mutta siis valitettavasti, siis mun mielestä se on hyvä nimike, mitä Suomessa on tullut just silloin, kun mä oon ollut teini-ikäinen, niin Turussahan oli paljon skinejä. Että sitä niin kuin skinheadejä niin kuin näkyy tuolla, semmoisia ryhmiä skinheadejä näkyy tuolla katukuvassa ja semmoisena niin kuin lievästi alaikäisenä poikasena välillä vähän kuumotteli kävellä jossain Hansakorttelissa niin kuin semmoisen ryhmän läpi ja muuta vastaavaa. En mä ole koskaan joutunut mihinkään tilanteisiin, mutta mä oon nähnyt ihmisiä, jotka on joutunut niihin tilanteisiin. Niin sitä kautta syntyy se tämä natsipelle tyyppinen. Niin näitä natsipellejä on kuitenkin. Niin niitä on, se on totta. Mutta mä en tiedä, että millä tavalla ne voisi saada vakuutettua. Ei, siitä, ei saakaan, mutta mun mielestä ei. Mä oon huolestunut myöskin rohkaisusta. Siis niin kuin, tässäkin elokuvassa mun mielestä sen natsiosion poisjättäminen ei olisi mun mielestä... Mä ymmärrän, minkä takia ne on halunnut ottaa sen siihen, koska ne haluaa olla jälleen kerran vähän moderneja ja ottaa kantaa siihen jollain tavalla. Mutta sen poisjättäminen elokuvallisesti, niin ei se olisi muuttanut sitä elokuvaa mihinkään. Ei se olisi. Sehän idea varmaan on ollut just se, että nyt me tuodaan tähän tämä historiallista kontekstia ja sillä lailla ikään kuin näytetään, että kyllähän me oltiin silloin pedissä. Joo. Vanhan vihtahousun kanssa niin sanotusti. Joo. Ja mä toivoisin, että sitä käsiteltäisiin, mutta mä toivoisin, että sitä ei käsiteltäisi noin pinnallisesti, vaan että siitä tehtäisiin oikeasti elokuva. Joo. Se olisi mielenkiintoista nähdä sellainen elokuva, joka käsittelee sitä asiaa sillä tavalla, että siinä olisi paneuduttu historiallisiin arkistoihin ja oikeasti selvitettäisiin se, että mitä täällä on tehty. Kyllä, se päätöksentekoprosessi. Niin. Näyttäisi se, että niin kuin, tämä on meidän tilanne, mitä me nyt miten siinä oikeasti on käynyt. Siinä niin kuin kabineteissa niin sanotusti. Joo.
Mutta tossa se oli mun mielestä vähän helppo. Vähän. Se oli just semmoinen raapasu. Ehkä ei tällä hetkellä vielä pystytä parempaa. Toivottavasti jossain vaiheessa. Koska kyllähän niin kun amerikkalaiset, kun on pystynyt tekemään jo parodioita Vietnamin sodasta, niin en tiedä pystytäänkö me ikinä samaan, mutta aika näyttää.